Jumalauta, sain YouTube-jaskalta autotalliin pöydän aluse. Kun pääsee kotosalle, pitää käydä jotain pari muutakin, tämmöstä, jotain kakkosen osan tapasta puuta. Ja, tai jotain vähän ohkaisempaa, niin saa tota kunnon pöydä itselleni. Itsellä semmonen pitu perseen silmä siellä tallissa, mikä siellä tällä hetkellä on. Jumalauta jätkä, täällähän tehdään töitä. Ei maada. Minä lähden tästä Mönkiellä hakemaan alkomaholia. Ja sitten tota tosiaan pistetään tää Mönkiä käyntiin. Ja tää puu viedään tonne 2,5 litriselle ST Mondion tekniikalla olevalle Mondiolle. Vittu kun teettää vähän ongelmia, kun on selvin päin. Aivan selvin päin muuten. Kyllä toi toho. Onkohan siellä luukut auki saatana. Siinä on muuten renkaat. Mitä vittu ne näitä paarmuja, vittu ne syö elävältä. Eräs hakeen täältä Alkoma holia. Alkoma. Katsotaan mistä sitten täältä noukitaan. Mistähän se... Myös sieltä viitti ruveta niitä noukkiin. Katsotaan täältä. Täältä näin. Vittu. Vittu kun olisi ihan kuin humalassa muka jostain syystä. En tiedä mikähän sekin syy on. Paljonhan tuokin on. Vittu. Juodaan noita. Litli kaljaa. Äsken tarjosi YouTube, äsken tarjoan minä. Jos täältä joltain alkoholi loppuu, niin se on ihan satavarma. Niin täällä ei tarvitse kuivin suin kyllä olla. Saatana. Ja se on minä on varma. Löytyy viinaa, kaljaa, ja löytyy vaikka mitä jumalauta. Lyödään toinen tuohon. Otetaan tuon Mondion avaimet tosta noin mukaan. Ja lyödään toi pöydän. Pöytä tonne, tai tuon pöydän alun päälinen. Se on Mondian takakontti kiinni. Kiinni, mutta vittu tonne. Vittu kyllä toimii. Autossa on koiria. Täälläkin on vittu. Vittu täysinäinen kalja meilläkin. Tupakka-askikin. Heitetään se tuohon. Ei vitun paari. Heitetään, katsotaan. Meneekö se tuonne mitenkään päin? Kyllähän se sinne menee. Ja kaadetaan vittu yksi penkki, niin helvetin hyvinhän se sinne menee. No sehän on siinä nyt vittu. Nenäpillussa. Minkä mä nyt kaljakkeen tuonne? Joo. Ja tekniikan vaihto menossa ruohonleikkurille, niin mennään katsoa, mitäkään se homma on edistynyt. Te vittu on jalkanekin lyönyt johonkin. Sä tänne kirvelee tätä jalkaa vittu. Ja kakkosella mennään. Oi perkele. Tiedättekö muuten mitä? Mä tiedän mitä tässä kohta käy. Mulla on Mondion avaimet taskussa, nyt ne on tossa. Kaljakki pysyy hyvin mukana. Tulee teikattua kaljaa.
Siehän näkyykin, että DJ Pate 24, kun tänne tekniikan vaihto menossa. Saatana jätkä. Kattokaa, se lähtee kohta jätkä käyntiin.